Mistä voisin löytää makoisan? Mikä toi nyt oli? Mitä mä oikein etin? Käpyjä mä etin, niin justi. Oliko? Hei, nyt mä löysin. Jee, ai kun on hyvä. Eikö olekin hieno? Nyt täytyy vaan löytää paikka, missä tätä herkullista käpyä söis ja oikein nautiskelis. Onko siellä? Eiku täällä? Eiku tuolla? Eiku missä? Löysinpä hyvän paikan. Täältä mäntypuun uumenista. Oikein tämmönen katettu lounasravintola. Pitää syödä rauhallisesti, ettei tule vatsanpuruja, eikö? Mutta kun ei oikein aina malttas, on niin hyvää. Kylläpä rupeaa oleekin vatsa aika täynnä. Kohtahan tämä jo loppuukin. Nonni, loppu, sinne meni. Sitten onkin jälkiruoan aika. Täältä minä sen haen. Okei, hyvä. Mutta sitähän en syö samassa paikassa kuin tuota lounasta. Tässä on jälkiruoan syöntipaikka. Onpa hyvää. Tämä onkin oikein tämmönen avoterassi. Ja luntakin sataa niin hienosti. Olipa hyvä ateria. Kiitoksia tälle männylle. Käympä vähän halaamassa sitä. Lähdenkin tästä sitten jatkamaan päivän askareita. Heippa!